Mä pyytäisin tänne heti ensimmäiseksi kanssani meidän ihka ensimmäisen kokeilun kumppanit Suvi Anttila Proagriasta ja Pauliina Mäkelä, nettikätilömme, joka avusti meitä tämän ihka ensimmäisenä elokuun alussa. Käynnistyi meillä tämmöinen kokeilu, jossa me testattiin käytännössä, että mitä se semmoinen avoin innovointi, yhteiskehittely, yhteisöllisen median hyödyntäminen voisi tarkoittaa, miten se voisi tuoda uudella tavalla yhteen yrityksiä ja ihmisiä, auttaa ymmärtämään arjen asioita. Mä näytän nopeasti ensin, oliko tämä väärässä järjestyksessä? Missä on se kuva, jossa on lueteltu meidän kokeilut? Sitä ei ole. Okei, selvä. Se tulee kohta. Elikkä tämän työpajaprosessin, johon Lea tuossa viittasi ja jonka pohjalta näitä erilaisia toimenpide-ehdotuksia ja tämä maaseutu kestävien ratkaisujen taloudessa julkaisu on laadittu, niin niiden ehdotusten ja uusien ajattelutoiminta ja kannustusmallien konkretisoimiseksi valikoitiin sieltä työpajassa syntyneistä ideoista tämmöinen 10 joukko, joista toteutettiin sitten, tai ollaan parhaillaan, osa on vielä käynnissä, niin ollaan tekemässä kokeiluja. Ja tässä näette sen koko kirjon, mihin se liittyy, millaisia erilaisia asioita on meneillään, ja niihin pureudutaan tarkemmin tuossa työskentelypisteillä. Nyt me katsotaan ensimmäiseksi, ennen kuin jutellaan Suvi ja Paulinan kanssa, niin katsotaan vielä sellainen video, joka totesimme, että kokeilukulttuurin edistämisen kannalta niin voisi olla aika näppärä, että me saataisiin verkkoon vaikka sellainen video, jota itse kukin voisi sitten omassa työssään hyödyntää ja napata siitä niitä konkreettisia asioita omaksi ohjeeksi. Ei, se tuu tuolta. Täältä se tulee. Sekä tämän päivän että tulevaisuuden haasteisiin vastaaminen edellyttää uusia ratkaisuja. Syntyvätkö parhaat ideat neuvotteluhuoneissa ja keksijöiden kammioissa? Mitä jos kysyttäisiinkin niiltä, joita asia eniten koskee? Pelkillä megalomaanisilla suunnitelmilla, jättiprojekteilla ja selvitysraporteilla ei saada aikaan todellisia innovaatioita. Tilalle ja tutkimuksen rinnalle, sen eri vaiheisiin tarvitaan kokeiluja. Ideoiden käytännön testaamista nopeasti, kevyesti ja pienellä budjetilla. Suunnittelukulttuurissa hankkeita ja projekteja viedään eteenpäin suunnitteluilla, selvityksillä ja selvitysten esiselvittelyillä. Haasteena on suunnitelmien vieminen käytäntöön. Avuksi voitaisiin ottaa kokeilukulttuuri. Kokeilukulttuuri on idean kehittämistä tekemisen, onnistumisen ja epäonnistumisen kautta. Kokeilu on ideaa seuraava nopea, muutamassa viikossa toteutettava käytännön kokeilu. Kokeilukulttuuri ei ole piperrystä eikä puuhastelua. Se haastaa nostamaan ideoiden laatua ja miettimään isosti. Toimialarajoja ei tarvitse kumartaa ja näin on aina tehty mentaliteetin voi unohtaa. Kun idean toimivuutta testataan niiden kanssa, joita asia eniten koskee, pitää uskaltaa astua ulos kokoushuoneista. Kaikkea voidaan kokeilla, mutta aivan kaikkea ei tarvitse kokeilla. Oleellista on tiedostaa, että kokeilut synnyttävät lopullisen toimintamallin. Ei niin kuin yleensä ajatellaan, että aivan kaiken täytyy olla tarkkaan mietitty ennen kuin kokeiluja ja prototyyppejä kannattaa tehdä. Kokeilu ei tee tyhjäksi suunnittelua. Suunnitella pitää kuitenkin vain niitä asioita, joita voidaan suunnitella, ei asioita, jotka selviävät oikeastaan vain kokeilemalla. Kokeilukulttuurissa epäonnistumista ei vaieta kuoliaaksi, vaan se on tulos. Kokeilu on oppimisen väline. Se auttaa huomaamaan heti, mikä toimii ja mikä ei. Kokeiluilla voidaan säästää aikaa ja rahaa. Nopeus ja drive vetävät puoleensa niin tekijöitä kuin muitakin resursseja. Niinpä pienet kokeilut saattavat hyvinkin houkutella isommat kalat paikalle ja sitten vain verkkoja vesiin. Nosta ideoiden laatua, laske kokeilukynnystä, kokeile nopeasti ja pienellä budjetilla. Kiitos. Ja
Pauliina ja Suvi, mä pyytäisin, että molemmat vastaisitte lyhykäisesti siihen, että miltä tämä näytti nyt niiden silmälasien läpi, kun olette tämän yhden kokeilun toteuttaneet. Vastaisiko se millä lailla niitä teidän oppeja, käsityksiä? No kyllä oikeastaan hirveän hyvin, että tuossa oli justiin se, että se vaatii sitä rohkeutta lähteä, että oikeastaan se kokeilukulttuuri ja sen niin kuin hyväksyminen siinä tekemisessä, niin se on varmaan se yksi tärkeä iso asia, ja hyvin mun mielestä oli niin kuin kokonaisuus hahmotettu, että siitä ehkä puuttuu se, että niin ensimmäiseksi siinä tulee hirveä kaos, että mitä tämä kaikki tarkoittaa ja miten tämä kaikki meneekään, kun sitä ei olekaan suunniteltu niin voimakkaasti, mutta sitten tavallaan mekin opittiin siinä se, että sitten tulee se selkeytys, se tulee selkeä tahtotila ja se tavoite syntyy sieltä niin kuin oikeastaan ihmisten yhdessä tekemällä. Juuri näin. Tarvitaan tosi paljon sitä avointa mieltä ja rohkeata mielenlaatua mennä eteenpäin, koska todella se oli ihan selvää, että siihen tuli se kaos, että ei kai me nyt näin montaa erilaista sosiaalisen eli yhteisöllisen median kanavaa tässä käytetään. Mutta sitten kun se aika meni eteenpäin ja niitä kokeiltiin, niin huomattiin, että hei, tämähän toimii. Meillä on jokaiselle asialle oma kanavansa. Siitä se lähti eteenpäin. No, miten tämä kokeilu sitten sinun mielestäsi, Suvi, auttoi tarttumaan tällaiseen uuteen asiaan ja toimintatapaan? No kyllä sanotaan silleen, että se oli kyllä äärimmäisen hyvä, että me saatiin lähteä siihen mukaan. Tämä sähköinen maailma, sähköiset palvelut on se, että mitä me ollaan paljon niin kuin mietitty. Meillä on viitekehys ehkä oli valmiina siinä, mutta tämä antoi oikeastaan semmoisen, niin kuin tuossa käytetään äsken sanoa boosti, että okei, nyt lähdetään, käärästään hiat niin kuin ylös ja lähdetään kokeilemaan ja hyväksytään se, että jos ei siitä tule mitään, niin sekin on jo tulos. Se, mitä ajatellaan sitten, että miten esimerkiksi me saatiin yrittäjät siihen mukaan heidän hektisestä maailmasta, on aika iso ponnistus myös ja se tuo niin kuin sellaisen näkökulman siihen, että se kokeilukulttuuri ja kokeilujen tekeminen, niin se ei ole pelkästään niin kuin yhden organisaation, yhden tiimin, vaan siinä täytyy olla hyvin ketjutettuna erilaisia tekijöitä. Et jos ajattelee taas tulevaisuutta, niin yrittäjät on meille tärkeä foorumi, miten he niin kuin luo kysyntäänsä, miten he menestyy, ja siinä me halutaan olla mukana, mutta sitten taas meidän ketjuna takana on esimerkiksi tutkimus ja miten se tieto siirtyy. Se ei enää siirry esittämällä, vaan se siirtyy niin kuin vuorovaikutuksessa. Mitä tästä nopsasti toteutetusta kokeilusta nyt sitten jäi, Pauliina, sinun näkökulmasta käteen, ja Suvi, saat täydentää sitten jatkosta mahdollisesti? No kyllähän siitä jäi näkyviin sitä ainakin, että me tehtiin paljon erilaisia asioita, jotka tuotiin siellä verkossa näkyville. Et me esimerkiksi jäsennettiin asioita näkyviin ja talteen wikiin. Sitten me perustettiin Ajatusleipomo-niminen sivusto Facebookiin, missä nämä kaikki kuluttajat ja asiantuntijat ja yrittäjät voi kohdata ja keskustella. Ehkä se suurin tuska oli siinä, että miten se nimi keksittiin, että siihen käytettiin aika paljon aikaa. Mutta se todella se näkyväksi tekeminen, se on se, mihinkä mä rohkaisen ihmisiä. Sitten kun tällaisiin kokeiluihin mennään, niin koitetaan tehdä asioita näkyviksi, niin muutkin voi niistä sitten oppia. Entäs Suvi, onko tämä jäänyt kertakokeiluksi vai miltä näyttää? No ei varmasti jää kertakokeiluksi, kun ajattelee esimerkiksi ajatusleipoa, missä koko aika sinne tulevien tykkäävien ihmisten määrä kasvaa. Meillä on tullut yrittäjäkontakteja, että hei, saanko mä tuoda kanssa ideani tänne ilman muuta. Eli tavallaan mä jotenkin näen, että siitä syntyy nimenomaan just sitä uutta toimintatapaa erilaisten foorumeiden välillä. LinkedInissä meillä on ryhmäpalvelukehitys sosiaalisessa mediassa, missä on taas hyvin paljon asiantuntijoita, käydään hirveän hyvää keskustelua, eli tällä tavalla niin kun varmasti toimintatavat jäävät ja saadaan innostusta aikaiseksi. Loistavaa. Ja tästä nimenomaisesta kokeilusta ja avoimen innovoinnin hyödyntämisestä ylipäätään 2 mikrofonia, niin vähän vaikea hahmottaa. Eli piste numero 1 käsittelee tätä nimenomaista kokeilua ja vähän isommin myöskin sitä avoin innovointipuolta. Nyt me siirrytään keskusteluosioon, ja tässä on tämmöinen pieni tuolien siirto-operaatio, joksi ajaksi Tuuli tulee vähän jututtamaan teitä liittyen tähän verkossa käytävään keskusteluun. Kiitos.